Secure the objectives. Morjesta vaan kaikille. Se on Kurra XP täällä. Nyt on urheiluselostusta. Me only live once XB. Kaverilla pikkasen päälle 3 KD. Asen MK, joka sit targettiin myös suppressorilla. Striikki näyttäisi olla Orbitali Escort Systems. Ja nyt näyttäisi alkavana Konomin. Mä en oo ite nähnyt tätä matsia ollenkaan. Statsit on nyt 0 ja 2. Siitä lähdetään keskelle juoksemaan. Sieltä otetaan yksi. Nyt on toinen, kyllä. Daffekilli sieltä. Oman Claymore siinä komeasti. Sieltä lähdetään. Vähän katsotaan, että tuleeko sieltä viuja. Ammutaan maali purkki ihan muualle. Ihan toiselle puolelle assisti siitä. Oi vitsi, se tuli vähän niinku jo kulman takaa se äijä. 3-3 näyttäis nyt olevan statsit. Mitä saa? Me only live once tässä matsissa. Sieltä ottaa yhden äijän. Tuolla jo plussalla 4-3. Siitä lähtee M-Tari Fastmax Suppressori. Näyttäis olevan kakkososana tällä hetkellä. Ottaa maasta. Sieltä ottaa headshotin. Todella upean. Lähtee siihen. Ei, lähtee kyllä. Siellä on yksi. Tarvittiin kyllä. Että saadaan yksi longshotti tulee. Mennäänkö ikkunalle? Kyllä. Mut sieltä näyttäis tulevan yksi tyyppi. Tuleekohan? Sieltähän tulee kyllä. Sieltä saadaan yksi. Siellä näin. Sieltä saadaan United Lane VV alas. Tuolla Crossfieldissa Orbital V-settiä. Pystyykö yli once vääntämään tässä V-settiä vai mitä? Äänestin lopputuloksia matsista, koska katsotaan ensimmäistä kertaa. Sieltä lähtee settiä. MK on jakaisin. Aina assisti. Siitä olisi pitänyt kyllä saada killi. Siellä on kaveri, siellä on dope, siellä on triple chance. Ei saada kolmatta äijää. Mutta nyt on jo striikki päällä. Tää on vähän vaarallinen paikka. Tää on tosi vaaralliselta, koska tuolla oli safe lag ihan avoin paikka. Bravo ottaa pari viikkoa siitä. Orbital viisetti. Sieltä yksi. Imp Systems ja Escortroni kaikki valmiina. Kaikki on just niitä valmiina. Missä se äijä on? Missä se kämppii? Se on täällä. Se kämppii täällä. Se saadaan alas. Kyllä saadaan aivan komeasti. Statsit nyt on 15-3. Siellä on yksi äijä lisää. Nyt näyttää todella upealta. Nyt näyttää todella upealta meidän League Onesin gameplay. Sieltä ottaa plus 40 MP assistia ja V-set assistia ainoastaan. Tulee tosi hyvin noita jaita, ottaa sieltä Endiksellä Kilfiin ja saako sieltä yhtään MKlla. Se lähtee liikkeelle. Impassista V-set assistia tulee kyllä koko ajan niitäkin. Siellä on äijä, se ottaa sen, käppätetään C tässä välissä. Ottaako siitä jopa? Ei saa ihan heti Orbitalia, mutta se on jo todella lähellä taas. Tuleeko tästä? Oho. Sori, painoin vahingossa. Mutta niin, eli tästähän ei vielä tullut. Nyt ollaan taas tosi lähellä. Sinne mennään. Päästäänkö ikkunasta sisään? Ei mennä vielä ainakaan. Odotetaan vähän, että jos sieltä tulisi vihuja, mutta kämppiminenkin olisi todella vaarallisesti, koska silloin yleensä takaa tulee juuri vihu. Silloin tulee takaa vihu. Missä on vihuja? Siellä vasemmalla tässä on yksi. Orbitali on jälleen kanssa. Ja nyt on kaikki taskassa. Doublen vetää kaikki. Kyllä, nyt Mia on liivaassa liekeissä. Nyt tää jätkä on niin liekeissä. Ruthlessi tulee. Olisiko jopa nuclear paikka tässä matsissa? Ja Karvinen voi olla 150 ja Karvinen statsit on 25-3. Sitten tokalle runilla jotain tietenkin Orbitalit, Empit ja Escortronet. Match Bonus tulee 1143. Sitten lähdetään kakkosrundia kohti. Kaikki striikit on valmiina. Perkeen tässä on Flak Jacket, Hardline, Dognessi, Scavengeri ja mikä se on? Huomata. Katsotaan. Täällä menee pari. Ottaako siitä? Nyt ollaan todella vaarallisessa paikkaa. Sieltä pitäisi ottaa yksi. Sitten pitäisi mennä takaisin piiloon. Okei, se lähti sieltä. Se tulee. Ei tukkaa, se lähtee sinne. Nyt on jo Relentlessi. Nyt näyttää tosi hyvältä nukleaarisuhteen. Sieltä lähtää. Ottaako kolmannen jopa? Ei saa. Nyt tää näyttää nuklearilta. Tää näyttää oikeasti nuklearilta, ellei tää nyt kuole. Sieltä longshotti.
Tää näyttää tosi hyvältä nyt. Ottaa siitä Peacekeeperin maasta. Mitä tekee sitten? Saako jopa 3 V-setin tähän näin? Ihan kuolemaan. Se riippuu siitä. Taitaa saada. Taitaa jätkä saada triple V-setin ilman kuolemaa. Ottaako? Kyllä saa. Eskortrone tulee. Kaikki tulee. Laitapa nyt ne pojo. Noniin, hyvä. Tää näyttää oikeesti nukleaarilta. Brutalio. Enää 5 killiä tarvitaan. Tarvitaan enää ei saada! Brutaali! Tää oli niin nuclear faili. Tää oli niin nuclear faili. Ei. Tää oli niin nuclear faili. Ei, miksi sä lähit minun sinne? Tää olisi ollut nukleari sulle, hei. Ei mitään. Brutaali on ihan hyvä saada. Se on oikeesti hyvä striikki. Brutaali 25 kun striikki. Tämmöisessä matsissa, missä jätkä tulee kesken madeen. On tää kyllä aika kova äijä. Aivan huikea kaveri. Ottaa sit scavenger packin samalla. Juoksee keskelle maapalloa. Tossa on maapallo. Saa uuden levukin siitä Lieutenant General 3. Ilman äijä. Saadaan sen ikkunasta. Ilman kuolemaa nyt olisi vissiin nukleaari. Saattaa vähän Mjolnir Onceja tässä kohtaa ärsyttää, mutta ei mitään. Brutaali on aina hyvä. Nyt olisi ainakin nukleaari. Jäädään tähän kämmiin, että sieltä tulee varmaan pari tyyppiä kohtiin. Ja 4 tyyppiä näyttää se olevan siinä, mutta siitä double. Siellä on vielä 2 tyyppiä. Ei sitten kuollaan sille. Statsit tällä hetkellä 55. Tarvis vielä 35 korea voittoon. Saadaanko sieltä 1 tyyppi? Saadaanko? Saadaan. Headshotilla otetaan. Taisi olla Crouchissa tai Pronessa siellä. Ei oo ihan varmaa. MK48 kustamaan, mistä mennään. Full automaattik LMG. Mitä tekee seuraavaksi? Ottaako vielä? Saako tässä jopa pentta? Ei vaan mutta quad V-satit ja nää. Oli kyllä niin lähellä nukleaari, että ei herra. Mitä tää on? Ottaa kyllä todella komean capture killin LMGllä. Vetääkö quad orbitalin tästä? Se nähdään pian. Nyt on kyllä triple käpätty, et se ei oo mikään hyvä asia tällä hetkellä. Triple käppi. Toista kun ottaa sen, niin se antaa sille mahiksen quad orbitaliin. Siellä pitäis saada nyt, ei saada. Nyt näyttää kyllä, et ei taida tulla. Ei taida tulla triple. Jos tosta saadaan molemmat, niin. Okei, siellä takana on vihu. Ehtii vielä vetää yhden killin. 1 killi ehtii vielä. Ellei toi Dragonfire kaikkea. Ei ehdi enää. Se oli siinä. Huikea matsi Mjolnir One 154 ja 5 ja nuclear faili pelkällä brutalilla ja triple V-satilla. Ei mulla muuta. Me nähdään seuraavan kerran. Joten morjens!